Missä se vesipaikka oli? Oli jossain täällä. Mikä vittu? Kuuliko sulle vai multa? Oi! Onko se sinä vai minä? Siinä. Perkele. Kuka nyt päätti mua räiskiä? Tää? Joku nyt räiskii täällä mua. Erittäin lupaavaa. Jep. No, minähän pakene. Lähimmäiseen metikköön mitä on vaan. Ja siksakkia vedetä. Seuraavia kylttiä lähestyy. Joo, varo vaan. Et jos oot Solnitsyä lähellä, niin sillä voi olla se hullu paukuttaja.